ajattelepa, että kun semmoinen jalkapallo, se ei ole koskaan ollut mikä EU, mikä kupi se oli, niin semmonen. 2 vuotta kohta. Niin, se on Pelson Pallopojissa nyt pelaa 2 seuraavaa, se on managerina siellä ja ropsilaiset sitten menee sinne tukemaan sitä. Että se on tuo jalkapallokin mukavaa hommaa. Ennen ne sanotaan, että hevosmiehet on koijareita, niin nyt on mukava noille jalkapallomiehille kioskilla aina puhua, että kyllä minä muuten pelaisin, mutta kun siinä on niin paljon järjestettyjä otteluita, niin ei taho. Kyllä se on. Tulee uusia asioita, niin kuin nyt eilettäin kuulin, katsoppa kun tuossa rannassa, ketkä oli ollut ongella, niin oli tullut humalaisia kaloja tuolta. Joo. Merestä, mutta ei se ole ihmekään, kun ne kaikki kuset oli laskenut tuolta festivaalialueelta, missä oli 3000 anniskelupaikkaa ja tänään on varmaan punasilmäisiä sitten ne kalat, että rapuloissaan sitten. Avartanut maailma. Minä olisin Omanille justiinsa, kun se oli mun matkassa mä vein pahkakalusteita tuonne Lahteen ja siellä oli semmoinen oikein rikas sahaomistaja leski, niin se sitten osti multa semmoisen pahkakaluston 12 000 markalla ja sillä oli hienot ruusutarhat ja 550 semmoinen kallis Mersu oli sillä tallissa ja talliovetkin aukesi nappia paino vaan. Niin se rouva rupesi puhua, että kun hän on niin yksinäinen ja että kun hänellä ei ole työntekijöitä, että ei ole oikein ketään kavereita eikä ystäviä, että pitää saada semmoinen autonkuski, niin minä sanoin, että tämä Ooman jo hortonoomi, kato kun oli hienot ruusutarhat, mä rupesin, että melkein hortonoomi, niin että se ei joutaisi jäämään tänne ja se oli vielä Veikon ikäinen se rouva, niin Veikko, se rouva heti kun sitten jäisikkönä, niin Veikko sanoi, että ei hän jouva eikä hän jää, niin kyllä minä yritin pöydältä potkia, että jää nyt, että miltä se tuntuisi mennä Jokimaan ravveihin 550 Mersulla ja pelata ja ei tarvitsisi pyörällä polkia satteessa niin kuin täällä Äimänrautiolla, niin ei jäänyt, niin minä sitten Veikkua moittiin jälkeenpäin, niin se sanoi, että se oli niin määräävä se rouva, että hänen pitäisi istua niin kuin sessu siinä vieressä. 3 kerroksessa oli tilat niillä ja uima-altaat ja kaikki, niin minä sitä miltä tuntuisi painaa vaan nappia ja Mersuun mennä ja rouvan kanssa mennä raveihin. Ja sille rouvalle, minä en muista kuinka monta miljoonaa oli tarjottu siitä yrityksestä, minkä se omisti, niin se hänkin rupesi viettää vapaa-aikaa, kun olisi joku mukava kaveri.